Niin, onko se nyt ensimmäinen countrin kuormaaja, jossa on venttiili tuolla ylhäällä? Näin minun annettiin ymmärtää. Eli nyt ihan tekivät konepojakuvat ja suunnittelut siihen Kyllä. Ihan siistin näköinen. Joo, pari ylimääräistä lohkoa ja ne tukieloita. Ja niistä nyt otetaan tonne AH-kouralle öljy. Otetaanko molemmista lohkoista? Nämä on legendaarisia koneita. Piuhaa pois ja uutta tilalle. Venttiilikaapelia, bokseja, kahvoja, näyttöä. Eikö se ole ihan kiva leikkikalu? No. Vähäiseksihän se tämäkin ilta meni. Normaalia vanhojen koneiden kanssa. Varmaan normaali tuossa se menee. No. Joo. Mitä nämä on? Se 2, 3, se 4 ja 1. Niin jossakin täällä on nyt. Niin, eli P1 menee tähän, niin sehän vaihtaa, että joko öljy menee 1 tai 2, joka on aika hassu tämä idea tästä, että jos tämän pitäisi saattaa liike kellumaan. Eli tavallaan yhdistää näin päin. Niin, äkkiseltään sanoisin, että onko siinä jonkun pieni kytkentävirhekin vielä käy. Nämähän pitäisi ristiin mennä. Niinpä, sitä mä tässä ihmettelin. Sitten on toi toinen, oli tämmönen mukana, eli meni suoraan sitten tuonne paluulinjaan sylinterin eri puolilla. Tilapuet, mitä oli varmaan sillä. Puran pois tämän Siron kellunnan. Siro-kelluntajärjestelmä. Jossa oli mielenkiintoiset tuplapistokkeet. Uros ja Noars. Ja täällä oli sitten käyttöpainikin. Niin, no tämä on varmaan idea, että se on saa haarautettua, jos on vain yksi virtapistoke, niin tähän saa haarautettua, kato tämän väliin, ja jos sitä samaa pistoketta tarvitaan vaikka kuormamme hallintajärjestelmään, niin sen voi siihen laittaa. Mutta tämä lähtee Vex tosiaankin kyllä. Nehän oli asennettu tähän. Juu. Ihan mahdoton paikka. Hieno kuorma. Mikä tää on? 850 Pro Country. Tuplajatkeinen kuorma. 3-metrinen ketjusysteemillä. Haluaisin itsellekin tämmöisen. Mulla on vähän pieni se mun pilkki. Kiian takakontti. Elikkä se on präniikkä tuote siinä EX38 pöydällä. Niin, onko se nyt ensimmäinen countrin kuormaaja, jossa on venttiili tuolla ylhäällä? Näin minun annettiin ymmärtää. Eli nyt ihan tekivät konepojakuvat ja suunnittelut siihen Kyllä. Ihan siistin näköinen. Joo, pari ylimääräistä lohkoa ja ne tukieloita. Ja niistä nyt otetaan tonne AH-kouralle öljy. Otetaanko molemmista lohkoista? Näin se tämän toimittaja sanoi, että 1 pumppu 2. Sinänsä kun on propoventtiili kyseessä ja tuohon EX:ään saadaan 100-litrasen karat laitettua yhteen lohkoon, niin kyllähän me niinku riittävästi öljyä saadaan yhdeltäkin lohkolta tonne. Ja se on propona ohjattu, niin voidaan se pumppu 1 ja 2 toiminta, eli 2-paineen järjestelmä tehdä tuosta yhdestäkin lohkosta. Mutta kun nuo on todennäköisesti nyt ihan tämä perusventtiili on niin tukialoille tarkoitettu, niin eihän siinä 100-litraset karat ole. Se on joku 35-litraset varmaan, tai 30-litraset. Niin ei tarvitse karoja vaihtaa, jos me molemmilta lohkoilta otetaan öljyä. Ja kyllähän se tietenkin venttiilipainehäviötä tuossa linjassa tekee, mitä suurempi virta on, niin saattaa alkaa kuristaa. Jos otetaan 2, niin on vähän vähemmän sitten kuin painehäviötä. Täällä tosiaan tämä edellinen riisumisvaiheessa, eli 700. Niin, vanha kuorma. Yhdellä jatkella, niin tämähän oli tuossa runkosovitteessa. Niin, tämä on se kuorma, joka pari vuotta sitten käytiin minä en ole ottanut silloin mitään kantaa kuormamme ohjaukseen, mutta oli se tuo kouraohjaus tuli tehtyä. Kyllä, että siinä on hydraulinen esiohjaus ja tämä nyt on siirretty takaisin tuohon kärri Aisalle ja kunhan se on riisuttu näistä kourasysteemeistä, niin tämä lähtee sitten kiertoon kärrin kanssa valmiina pakettina. Noniin. Kärri kohtuu vähän käytetty ja nosturia pikkusen enempi. Nyt on mainospuheita. Videolle tulee. Kyllä, mutta tämä on tämä projektin kuvio. Joo. Ja runkokone, oliko tämä 6400 vai mikä? 6400, joo, ihan varsin klassikko. Ensimmäisiä 91 mallia. Ja tällä Bossin rivipumppu vekottimella. Kyllä. Ihan oikea Valmet eikä mikään Valtra. Juuri näin. Etukorvaissakin lukee Valmetti. Kyllä. Akselilukko on tulossa nyt tässä talven ihan vaan sille, mutta ulottuvuutta nyt tulee. Niin, ja sulla oli joku nokkapumppu täällä. Joo, tää on siis pelkästään etukuormaajaa varten laitettu aikanaan. Pelkkä etukuormaajan pumppu. Elikkä kuormaaja toimii siis traktorin omalla perähydrauliikalla ja myös motopää toimii sillä. No niin, siihen ei monikoura pystykään. Pakkuukoura. Joo, tosin iPoverihan sitten on. Niin, se iPoveri lisäpumppu, joo. Ei tarvii huuottaa konetta niin paljon. Semmoisella 1000-1400 kierroksilla toimii ihan kivasti koura, kun iPoveri on päällä. Tää kahva on tuolla etukurmiolla, eli siihen me ei kosketa. Pidetään näpit irti. No niin, ja tuttu näyttö on jo vanha pikavalintapaneeli tuossa. Sieltä purettiin boksit irti.
Ne 2 boksia ja sitten nuo johotukset otettiin pois, kun edelliset ohjauskahvat purettiin pois. Laitetaan noihin teleskooppirammeihin ne uudet kahvat nyt sitten kiinni, niin katon aikanaan siirrenkö käsinojiin tai mihinkä sitten niitä. Meillä on kepukat kiinni ja johdetaan uusiksi. Me laitetaan tonne takaikkunalle liitin, josta saa tonne venttiilille menevät kaapelit otettua poikki. Ja uusiin pipuihin tulee sitten nappulapaneelit kouraohjaukselle ja siinähän se sitten alkaa olemaankin. Edellisethän olikin ne, näillähän se oli toteutettu se tähän astinen juttu. Eli esiohjauskahvan kyljessä oli nippusitteellä tämä ihan toimiva juttu. Kun vaan nippusitteitä kiristeli välillä. Mutta niin. Nyt sai Olli yli puhuttua myös sitten uuseen ohjaukseen. Ai. Syyllinen selvisi. Syyllinen selvisi kyllä. Mehän aletaan laittamaan kepukoita paikalleen, niin jos ehittäisi valossa aikaa vielä, no ei kyllä taideta ehtiä tuonne ulos valossa aikaa, kun se pimeähän tulee jo kohta tunnin kuluttua, onhan tämä jo lounasaika tässä menossa. Rotaattori on niillä isommilla kanavilla, en muista nyt tyyppiä, mutta se on energiapuukouraa varten. Että kaikkeen pitää varautua. Toimisi vähän nikkelämmin sitten. Aivan. Ihan hyvin toimii tuossa edellisessäkin, mutta siinä on nyt ne isommat kanavat. Paltrotori nykyisin näissä countereissa. Tuohon oli vielä Finrotorilla tuo. Aivan. Et ne on vaihtanut mallia. Joo. No hyvä. Eiköhän lähdetä hommiin. Se valmistuu vain yhdellä tavalla. Niin, tuo EX-vuotolinja. Sen takia haluan ottaa tämän videoille, kun näitä EX-3-kaseja tulee paljonkin läheteltyä, niin melkein aina joka asennuksessa tulee sama, että venttiilin täällä päässä on vuotolinja. Vuotolinja, joka on siis tarkoitettu kytkettäväksi tankkiin. Paineeton tankki tietenkin kaikista paras, mutta ei välttämätön. Venttiili ei pane pahaksensa, vaikka siellä 1 tai 2 paaria vastapainetta näkyisikin siellä vuotolinjassa, mutta painetta sinne ei saa lykätä. Joo, sehän on. Niin, eli tuo vuotolinja voitaisiin tuosta harjoittaa tähän tankkilinjaan sillä ehdolla, että ikinä painajatankki ei mene väärinpäin, kun sitä kytketään traktoriin. Joo, tässähän se on eliminoitu sillä, että valulinja menee suoraan tankkiin. Niin, siellä on eri pariset pikaliittimet. Ei se menee tällä. Niin, että se on ihan oikeasti suoraan tankissa, juu. Vaikka tankkilinjassa olisi pikaliitin ja tämä korkkaisi irti kesken työskentely, niin tuo venttiili ei ole siitä vielä moksiskaan. Ei vielä tule suihkulähteeksi. Joo. Siellä nousee paineet tappii, tankkilinja on tulpattu, on yleensä paha tilanne. Kyllä se sen vielä kestää. Mutta tämä tankkilinja, niin tänne ei saa pumpata sitä täyttä painetta, eli letkuja ei saa laittaa ristiin kesken, jos vuotolinja on laitettu T-haaralla tankkilinjaan. Nyt kun se tulee tuolta omanansa roikkumaan tänne ihan tässä, niin mitään pahaa ei voi käydä. Saat kytkeä niitä ihan niin miten haluat. Vuotolinja on tankissa, niin pahaa ei käy, se vaan ei toimi sitten se vehkoti. Kyllä. Mutta jos halutaan tehdä helpommaksi, että sieltä tulee vain tankki- ja painelinja, vuotolinja voidaan laittaa T-haaralla, mutta sitten täytyy pitää huoli, että ne ei vaan mene ristiin. Annetaan olla varmaan päälle. Mä oon sen verran kokeillut, että ei tiedä mitä tapahtuu milloin. Näitä mä en saa. Joo, mutta nythän kun meillä tulee tuo koura tulee tuohon kanssa, ja kouralle otetaan paine noista 2 käyttämättömästä lohkosta. Me saadaan tuosta tuon EX:n painelinjassa, tankkilinjasta haarotettua tankkilinja tuonne motopäälle. Joten siihen varmaan kannattaa laittaa liitokset sillä helposti näkyville, että se on helppo tiputtaa pois. Ja sähkökaapelille varmaan sitten samalle puolelle, kun se liitokset, niin sähköliitin siihen. Vastaavasti kuin tuolla nyt on ollutkin toi. Niin, vanha liiti on varsin näppärä kotelo. Siinä on sähköliitos ja sen takana on nuo kouran lehkutuksien liitokset. Joo. Yllättävän simppeli vaihtoehto oli yksin tuokin vaihella aina normikourusta tähän hakkuun. Niin, eipä siinä kauan mene. Tietysti vähän korkeammallahan se oli tuolla runkosovitteessa, mutta tikapuut ja puoli tuntia aikaa, niin se oli siinä. Kyllä, hyvä. Nyt aletaan oikeasti töihin. Mitenköhän tämä? Kyllä ne saattaa siihen jopa ihan fiksusti saakin. Hetkinen, vasen kahva. Oikein kahva. Voitko päästä hypistelemään? Kohtahan sä niitä pääset ihan kunnolla hypistelemään. Siinä nappulat kiinnostaa, kun on tuo haitarisoittoharrastus. Totta. Tässä on aika vähän näitä haitaria verrattuna. Ei pitäisi olla sulle vaikeuksia. Etkö missä sävellajissa? Toivottavasti ei joka päivä moltissa ainakaan. Joo. Kyllähän ne on sirot ja herrat.
Onko tullut paljon soiteltua viime aikoina? No, hirvipeijas ja pikkujoulukausi kun on päällä, niin tietäähän sen. Teidän sukujuhlissa ei ainakaan hiljaisia hetkiä tule. No ei sillä Se on Esa Pakarinen ja Junnu Vainio. Suurimmat suomalaisen musiikin lahjat maailmalle. Näinkin voi sanoa. Eihän meillä tähän kahvojen ympärille muuta tuu. Ei tuu mitään ylimääräisiä nappuloita. Periaatteessa tuo pikavalintapaneelikin kyllä saadaan tuohon kahvan viereen. Ja sitten, mutta sehän on vaan kiinnittämistä. Ainakin kannattaa jättää pittet piuhat siihen sillä, että se pystyy vaihtamaan sitten sen paikkaan. No niin, kyllä. Sekin on tossa ollut ihan ok. Mutta katsotaan sitten. Niin. Tällaiset harrastelijahommat kun on kyseessä, niin kaikki tarvii olla ihan just on melkein. No kyllä me nyt yritetään tehdä semmoista. Että... niin sanotaan niin, että toivon mukaan joku muukin on ihan just eikä melkein kuin pelkkä lasku. Sinne jääkin nyt sitten hyttiin varsin paljon ylimääräistä piuhaa, kun tai siis lähinnä se, kun ne kahvat on tuossa takalistolla, eikä penkissä. Mutta ei sitä kaapelia kyllä kannata pois ottaa. Jos sä joskus haluat laittaa käden sijoille nuo kepukat, niin sit sitä kaapelia löytyy. Pyöriikö tää tuolta oikein kautta? Joo, se on se suurin osa Valmetin penkestä pyörii tuolta oikein kautta. Mutta se on kyllä kurja, kun niitä kaapeleita ei saa mitenkään järkevästi tuohon lattia silloin menemään ja se vanhemmissa vielä mekaaninen käsijarru, niin se aina on tuossa niinku edessä. Jos penkki kääntyisi toiseen suuntaan, niin tonne sivupaneelia vasten sen saa pystyyn semmoisen lenkin tehtyä aika hyvin, että siitä pyörivät. Pidetään pieni oppitunti. Kelan pistoketta laittamme tänne venttiilille. Täältä tulee, tuolla näkyy tuolla noin. Laitoin poraruuveilla liittimen kiinni siihen ja kaapeli menee kurttuputken sisällä. Kova kurttuputki on ihan hyvä. Kun vaikka kuinka hyvä piuha olisi, niin kurttuputki on aika ehdoton, jos se laitetaan noiden hydrauliletkujen kanssa samaan spiraaliin. Nyt kun spiraali runtistaa sen tuohon letkuihin kiinni, niin kurttuputki pitää huolen, että siellä kaapelilla kuitenkin on sit vähän niin kuin ilmaa se siellä elää. Se kestää huomattavasti paljon paremmin. Ja sitten meillä tulee piuha tänne ylös. Täällä on 2 kappaletta Deutschin liittimiä, josta toinen on vähän niin kuin vasemmalta kahvalta ja toinen oikealta kahvalta tulevat venttiilit. Tänne asti on piuhotettu maksimimäärä venttiileitä jo mitä 2 kahvalla pystytään ohjaamaan, eli 10 kappaletta. Mutta tässä tapauksessa esimerkiksi meillä on vain 8-lohkoinen venttiili täällä, niin sehän tarkoittaa silloin sitä, että 1 lohko per kahva jää sitten kytkemättä. Eli venttiilikaapelit sitten, nämä, niin näistä löytyy vain 4 venttiiliä per piuha. Niin nämä mä tökin tänne. Nämä pistokkeet, jossa on tää rautalankalukite, eli Ampin Junior Power Timeri. Nämä on varsin hyviä pistokkeita, että se ihan riittää, kun ne laittaa kiinni, niin usein ne toimii niissä, paitsi sitten kun se on täynnä möniä ja likaa, niin ovat aika ilkeitä ottaa irti, että niitä pitää aika nitkutella ja pelottaa aina, että murtuuko se liitin tuosta kelasta pois tai muuta. Jos on yhtään hankalammassa paikassa, niin näppivoimat on lujilla, kun niitä yrittää irrottaa, mutta ne toimii ihan ei muuta kuin tarvii laittaa, mutta nämä Deutschit, olkoonkin, että nämä on hyviä liittimiä, niin kyllähän näissä vähän niin kuin ongelmana usein on se, että niin kuin nyt sanotaan, että ne on vesitiiviitä liittimiä toiseen suuntaan, että vesi kyllä pääsee sisälle, mutta vesi ei tule sieltä pois. Niin siihen ratkaisu on olemassa esimerkiksi tällainen. Näitä nyt löytyy silikonirasvatuupeja vaikka mistä autoliikkeestä ja muualta, niin sitä kun vähän turskautetaan tonne liittimen sisään, niin näin, ja sitten kun se laittaa kiinni ton liittimen, niin jo pysyy vesi poissa. No jos liittimet on minkäänlaisessa suojassa, niin kuin tässäkin suojakoppa tulee päälle, niin ei se välttämättä tarvii. Että kunhan jos suorassa vesisateessa on, niin sitten melkein pitää laittaa silikonirasvaa sinne. Mutta se on semmonen aika taija ollut, tuntuu usein olevan. Yritän nyt yhdellä kädellä tässä. Joo. Ja nyt mä vaan jokaisessa pistokkeessa on jonkunlaiset nimet, mitä toimintoon ohjaa, niin mä yritän tuosta seurata letkujärjestystä ja mä taidan veikatakin tästä venttiilistä ja tuon piuhajärjestyksen varsin pitkälle, niin kytkiskelen nämä.
huonommalla mahdollisella hetkellä puhelin alkaa soimaan. Joo, se on vaiennettu nopeasti. Siellä on yksi utelias ihminen, joka halusi tietää, miten meille kävi. No, me laitetaan kone käyntiin ja kokeillaan. Onko vaihe vapaalla? Joo. No ja mitenkäs öljy laitetaan kiertämään? Laitetaan vähän kierroksia vähän, niin saadaan lessi lähtee lataamaan. Joo. Liikaa öljyä me ei täällä tarvita, mutta... Täällä on ihan tyhjäkään, niin ehkä mielellään. Niin se on Totta. eka niinku itteispäin. Itteni päin, katsotaan vuotaako mistään. Joo, valmis sammuttaa. Öljy kiertää. Hyvä idea mennä tuonne kuormaajan alle testikäytössä. No niin. Ilmeisesti ei vuoda. Hyvä. Kokeillaanpas kokeillaan vaikka nostoa. Hei. Nyt vuotaa. Tuossa vuotaa letkussa. Täältä vuotaa. Siitä, joo. Tämähän on se syy, minkä takia mä tykkään vanhoja koneita rassata, että jos vanha rauta on saatu halliin sillä edes suurin piirtein järkevästi ja vanhoilla sähköillä, niin siinä vaiheessa kun sähköt on laitettu kuntoon, niin se todennäköisesti lähtee sieltä saman tien ulos. Mutta uudet koneet, kun niitä ei ole ikinä oikein testattu ja letkut on tyhjiä öljystä ja ei ole tietoa mikä liiti on löysässä ja muuta, niin se on aina tämmöistä samanlaista räpemistä. Testataan ja etsitään öljysuihkuja ja taas uudestaan ja siellä vähän niin kuin kaikki paikat voi olla rikki. Niissä vanhoissa vehkeissä, no voihan nyt tietenkin ja varmaan niissä nyt yleensä kaikki on rikki, mutta se on ainakin ajamalla saatu sinne halliin, niin se lähtee myös ajamalla pois sieltä. Ei ne kyllä aina halleissa ole, että taitaa olla ensi viikolla ulkoruokintaa minulla tiedossa. Koitetaanko? Siitä ja öljykierto päälle. Eihän täällä kahvoihin painu mikään. Sitten kokeillaan nostoa. Hyvin hitaasti. Ei kuulu. Joo, kyllä öljy virtaa joo. Ääni vähän muuttui koneessa. Liikkuu. Hyvin hitaasti, mutta liikkuu kuitenkin. No niinhän se pitää hitaasti liikkua. Ja toinen suunta. Sitten kokeillaan kääntö. Se on aina semmonen, että se jännittää eniten. Kun sylinterit on tyhjät öljystä ja iso tilavuus, niin sitä kun alkaa kääntämään ja sinne kun menee öljyä, niin se pikkuhiljaa täyttyy, mutta kääntö ei liiku mihinkään. Sitten jos sinne liikaa öljyä laittaa, niin yhtäkkiä se hyppää oikein kunnolla sivulle päin. Tätä juuri tarkoitin, että se hyppii pienellä käännöllä toiseen suuntaan. Sen takia meillä tuo liina oli tuolla, että kun se hyppää liikkeelle. Niin ja siinä vaiheessa kun se lähtee liikkeelle ekaan suuntaan, niin toisella puolella sylintereitä ei ole ollenkaan öljyä, niin sehän muuten jatkaa liikettänsä ja sitä ei oikein saa pysähtymään. No minulla ei ole käynyt, mutta tiedän aika monta ihmistä, jotka on vetänyt puomin ladon seinästä ulos. Kyllä se lähtee liikkumaan. Joo, toi oli jo huomattavasti hallitumpi. Noin. Ota liina irti vaan. Okei. Käytetään sitä muutaman kerran käännellä edestakaisin nyt, että saadaan tuonne öljyä kunnolla tuonne kääntösylintereihin. Eipä se meidän tässä testikäytössä tarvitse hyväksi tullakaan, mutta kunhan saadaan sillä niin nopeudet säädettyä, niin se riittää. Aika tällä niin nykäyksittäin liikkuu. Joo, sieltä se pikkuhiljaa lähtee. Näitä kääntösylinterejä ei oikein saa öljyllä täytettyä hirveän helpolla, kun ei oikein niin päätyä vasten saa tässä ainakaan tässä hallissa liikuteltua. Ui! Kauheen herkällä, mulla ei tietenkään mitenkään näitä edes säätänyt.
pikkuhiljaa se sieltä alkaa tulemaan semmoiseksi, että sitä pystyy käyttämään. Tämä suunta on tosi hyvä. Tulee se toinenkin suunta siitä. Sitten nostohan meillä toimikin jo. Otetaan se ylös. Otetaan sitä vähän ylös. Oha. Sammutetaan siihen ja katsotaan mikä siellä vuotaa. Okei, sadevettä. Joo, vettä ja lunta. Joo. Ei kiinnosta meitä. Joo. Painautuu taittopuomi ylöspäin, se on hyvä saada liinautettua pois. Jos se tulee väärään suuntaan, niin huonolla tuurilla liina menee poikki ja se rysähtää sieltä alas. Se menee ovesta läpi. Tai sitten laitetaan sittenkin lasketaan puomi alas, että jos se lähtee, niin se rysähtää maahan. Parempi se kuin, että menee ovesta läpi. Tai laitat ylimääräisen liinan löysällä siihen ympärille, vähän paksumman liinan. Tuo meinaa aika hinteellä tuo, mikä siellä nyt on. Tehdään niin, mä lasken sen alas. Niin, tää on niin fiksu, että tää ei suostu käynnistymään, jos ei kytki ole pohjassa. Laturi päälle noin ja öljy virtaamaan. Sehän pitäisi tulla sieltä alas. Jätä löysälle siihen, ei se tommonen liina poikki kyllä mene mitenkään. Laturilla taamaan ja öljyn kierto päälle. Noin. Sitten kokeillaan taittoa. Nyt ei ole tietoa kumpaan suuntaan se lähtee menemään. Pienikin liike olisi jotain semmoista, mitä no, väärä suunta. Ota pieni liina pois. Nyt se pitäisi lähteä se pieni liina. Hupsista. Nyt se lähtee noin. Otetaan siihen, että saadaan sinne öljyä molempiin suuntiin muutaman kerran. Noin. Nyt se pysyy siinä. Turvasäännösten mukaisesti holtittomana liikkuvan kuormaajan alla. Nythän sen pitäisi toimia tämä peli. Siinä on sopivasti tulilinjalla Jukka tuolla. Eipä laitetakaan enempää. Jatkehan meillä tulee ihan täysin ulos, jos sitä yhtään kääntää enempää. Sinne tarvitaan öljyä ja paljon. Siinä on jo nippuside, joka piti sen. Ihan viksua sinänsä. Paljon vaan öljyä. Noin. Jossakin kuormaajatehtaalla on ihan testipenkit, jossa ne testikäyttää kaikki kuormaajat ennen kuin ne lähtee pois ihan sitä varten, että tää käyttöönotto on vähän tällainen. Aina tämmönen riski. Hetkinen pieni, mä vaihan tuolla taiton suunnan. Noin. Mitenpä jatkeen pitäisi toimia? Toivotaan, että tuo jatke ei tule ulos koko matkaansa. Tökkii ja hytkyy tää kone tässä kun käyttää. Kyllä se siitä. Sitten kokeillaan rotaattori. Tää pitäisi olla tuo. Siellä varmaan tappi alkaa pyörimään. Rotaattorin lävitse menevää kouralinjaa ei siedä nyt kokeilla, kun siellä on vaan kumitulpat tuolla päässä.
Toimii. No niin, hyvin toimii. Jaa. Vai toimiiko sittenkään? Nyt veikkaan, että joku on laittanut letkut väärään järjestykseen, kun rotaattori alkaa ahistamaan, kun yrittää kääntää. Joo. Sitä voi parhaimmillekin asentajille käydä. Ei aina mene oikeinpäin. Kokeillaan vetää jatke kokonaan ulos. On muuten hidas. Ei niin kuin meillä on tyhjäkääntökierrokset eikä ole lisää pumppua. No ja sitten takaisinpäin. Hyvin kulkee. Oi! Se on justiinsa, kun siellä on vielä ilmaa tuolla käännössä, niin siinä kävi aika lähellä, ettei mennyt ovesta läpi. Sitten rotaattorin piuhat on todennäköisesti nuo 4 piuhaa ristissä tuolla. Se pyöri jonkun matkaa ja siitä alkoi ahistamaan. No ei kun hetkinen, niin eihän se... Sieltä olisi tullut öljy ulos tuolta tulpista. Niin. Jompaan kumpaan suuntaan ohjattaessa. Minkä takia se ei sitten suostunut pyörimään? Veditkö sä nyt äsken jatkopuomi ihan sisään vai? En mä välttämättä ihan sisään, mutta ainakin ihan ulos mä sen työnsin. Joo, kyllä, joo. Mä katsoin vähän, Joo. ettei ole ihan sisällä, että eihän se... Joo. Huomasitko, kun meinas mennä oveen? Se oli lähellä. Joo, olisi tullut kallis reissu. Vaihdettiin rotaattori ja jatke keskenään. Niin nythän se tarkoittaa sitä, että jatkeen pitäisi toimia tästä rotaattoritilalta, jos en tehnyt mitään tyhmyyksiä. Jatket meni sisään. Nyt siellä on taas ilma. Jatket meni sisään, mutta ei tule ulos. Niin. Koska sehän on se lohko, jossa oli ongelmia. Siinä. Ja jatke taas oli... kun jatkeen nappuista pitäisi toimia rotaattori ihan hyvin. Mitkä letkut mulla on ristissä? Joo, siellä on nyt paine tuolla rotaattorin lävittäminässä linjassa, kun se liikkuu. No niin. Meillä on nyt letkut kaikki sekaisin siellä. Eli siinä pihoissa, missä lukee rotaattorit, niin siinä lohkossa on nyt tuo läpimenevän linjan letku. Joo. Ja siinä missä lukee jatke, on ainakin toinen rotaattori. Tehdäänpä sillä lailla, että pitää ne ottaa nuo letkut pois noista läpimenevistä linjoista ja me nähdään mitkä siellä on ristissä. Letkuja selvittää, että saatiin kunnollinen öljyn paisumus tänne aikaiseksi tänne halliin. Ja kyllä se tältä illalta alkaa tämä riittää ja seuraavana päivänä jatkuu. Mutta sähköt nyt saatiin ainakin sillä tavalla kiinni, että säätöjä vaille. Sitten kun saa loput hydraulijutut tehtyä, niin ajaa ulos hallista ja lähtee testailemaan, että miten puomi liikkuu. Ei nää kyllä ikinä mene putkeen. Ei ikinä. Näin se taitaa olla. Joo. Se on Joo, joku voisi sanoa, että VMP. Hyvä, ei muuta kuin jatketaan, morjes.